tervetuloa mun uudelle videolle. Tänään mä vastaan teidän kysymyksiin. Te olette siis laittaneet mulle kysymyksiä NGL:ään Instagramin kautta. Ja sinne on tullut ihan mukava määrä kysymyksiä. Kiitos kaikille niistä. Tänään mä sitten vastaan näihin kysymyksiin. Saattaa olla, että tämän videon aikana tänne tulee vielä kysymyksiä, koska mä laitoin just niin kuin tyyliin 20 minuuttia sitten Instagramiin, että ehtii vielä laittaa. No, mulla on siis tää NGL-sovellus. No niin, täällä oli tosi paljon tällaisia kysymyksiä, eli miksi vaihdoit valmentajaa? Mulla on YouTube-video tästä tehtynä jo, varmasti jotkut on kattonut sen, ja mä mun Instagramissakin puhuin tästä yhdessä postauksessa niin kuin tarkemmin, mutta se lähtökohtainen syy oli se, että mä halusin kokeilla jotain uutta ja niin kun halusin uusia näkökulmia ja toimintatapoja niin kun mun treeneihin ja syömiseen ja kaikkeen. Ja vaikka niin kun Jari oli, eli Jari Pulmentula, mun entinen valmentaja, kun mä olin 1,5 vuotta, niin hän oli tosi hyvä ensimmäinen valmentaja mulle. Enkä mä sinänsä kadu, että mä hänen valmennukseen niin kun aikoinaan lähdin. Mutta tuntui siltä, että mä niinku tarvitsen jotain uutta. Toi Minnan tiimi, Team Elite Academy ja Pro Team Elite... Team Elite Academy ja Pro Elite Team, ne on Minnan kaksi tiimiä, niin se kiinnosti ja mä näin, että siellä oli tosi hyvä yhteishenki ja sieltä on tullut tosi hyviä kisaajia muutenkin, niin sen takia Minnan tiimi kiinnosti mua ja mä oon myös Minnasta saanut todella ihanan kuvan. Hän on tosi semmonen tsemppaava ja niin kuin läheinen sen valmennettavien kanssa, mistä mä tykkään ihan älyttömästi, niin se todellakin oli niin kuin oikea päätös ja mä en nyt tätä ehkä enempää avaa, mutta oli myös tiettyjä asioita, mistä mä en ollut samaa mieltä Jarin kanssa, niin tavallaan sen takia tuntui vähän ristiriitaiselta olla siinä, kun oli asioita, mistä mä en ollut samaa mieltä. Enkä pitänyt, niin se oli niin kans yksi syy. Ja siis en todellakaan halua sanoa sitä, että Jari olisi huono valmentaja, mutta siellä oli asioita, mistä mä en pitänyt, enkä pystynyt allekirjoittamaan, enkä ollut samaa mieltä, niin tuntui tosi ristiriitaiselta myöskin olla siinä, niin mä siis halusin kokeilla jotain muuta. No niin, sitten tuli tämmönen kysymys. No en tiedä tarkentaako, mutta pystyykö kuukautisten aikana kisaamaan? Vastaus tähän on niinkin yksinkertainen, että kyllä pystyy. Mä en muista, että mones kysymys tää nyt on. Seuraava kyssäri. Tämmönen. Eli käytätkö hormonaalista ehkäisyä ja jos käytät, onko vaikuttanut sun treenaamiseen? En käytä tällä hetkellä, mutta mulla on ollut ennen käytössä. Ja mä en niinku varsinaisesti treenaamiseen huomannut. En huomannut mitään niinku oireita tai mitään silleen, mutta ne ei sopinut mulle ne pillerit. Mulla oli siis minipillerit muistaakseni. Mulla tuli tosi kovia sivuvaikutuksia. Mä olin koko ajan tosi masentunut ja surullinen. Mä en ollut yhtään niinku oma itteni. Niin sen takia mä päätin lopettaa ne. Mä en tiedä, on ollut kai niinku vähän semmoista huhua tai juttua. Mä en tiedä, onko tää totta tai onko tästä tutkimuksia, mutta sitä on kai tutkittu, korjatkaa jos on väärässä, että siitä voi olla niinku negatiivista vaikutusta siitä hormonaalista ehkäisystä esimerkiksi niinku lihaksen kasvatukseen, mutta mä en tiedä, onko siitä oikeasti tehty tutkimuksia, mutta mä oon vaan joskus kuullut semmoista. Mä en niinku itse huomannut semmoisia suoria merkkejä, mä oon kuullut joiltakin, että ne on niinku huomannut, että se vaikuttaa jotenkin. Voi olla sinänsä niinku mahdollista. Sitten kai kuudes vai viides kysymys, mä oon ihan seko. Paljonko proteiinia kannattaa syödä, että lihas kasvaa? Tosi hyvä kysymys. Riippuu täysin sun henkilökohtaisesta energian kulutuksesta, siitä minkä kokoinen sä oot, mitä sä painat, mitä sä oot pitkä, kuinka aktiivinen sä oot. Siihen ei ole mitään tiettyä määrää, että mitä kenen kaikkien pitäisi syödä. Mutta mä antaisin ehkä semmoisen nyrkkisäännön, että jos on tavoitteena lihaksen kasvatus, niin 1,5–2 grammaa per painokilo kohti olisi hyvä saada proteiinia päivässä. Eli esimerkiksi kuvitellaan, että sä oot vaikka 60-kilonen, niin sitten olisi hyvä saada niin kuin about 90–120 grammaa. Mutta toi on semmoinen niin kuin hyvä nyrkkisääntö, että mitä ehkä kannattaisi noudattaa, mutta sitten tietysti hiilaritkin on tosi isossa osassa. Että niin kun, niin olisi tärkeää, että niitä kaikkea kolmea ravintoainetta, eli rasvaa, hiilaria ja proteiini, olisi kaikkia tarpeeksi, koska rasvaakin tarvitaan esimerkiksi siihen, että se hormonitoiminta toimii niin kun normaalisti. Ja sitten hiilareita ihan meidän aivot käyttää jo aika paljon päivässä. Sitten tänne tuli enkuks, että dream job. Mä sanoisin, että mun dream job on niin kun valmentaminen ja sometyö. Että mä haluaisin tehdä niin kun sometyökseni ja valmentaa ja auttaa ihmisiä. Niin ehkä. Se on. Mut auttaminen, se on niinku se, mitä mä haluaisin. Mä haluan auttaa ihmisiä. Mä nautin siitä ihan älyttömästi, kun mä saan niinku auttaa muita ja saan jonkun iloiseksi. Niin se on ehdottomasti yksi niinku
mun unelma, että mä saisin auttaa ihmisiä. En muista taaskaan, että monesko kysymys menossa, mutta tämmönen. Otettiinko kisoissa doping-testejä? Itse asiassa mua ei ole testattu vieläkään. Mä ihmettelen, että miksi doping-testajat eivät ole tulleet kylään tai testaamaan minua. Mutta ei, kisoissa ei otettu doping-testejä. Mun mielestä sieltä olisi pitänyt ottaa. Ja sillain se kuuluu siihen. Ja siis joitakin on kyllä tultu niin kuin ton kisakoiden aikana testaamaan. Mutta esimerkiksi mua ei ole vielä testattu kertaakaan. Niin jos joku doping-testaja nyt katsoo tätä, niin tulkaa vaan kuule kyläilemään, että on täällä odottamassa. Next one. Missä tapasit Eemelin? Me tavattiin eka kertaa salilla, tai siis me niinku oltiin sovittu, että me mennään reenaan yhdessä. Ja sitä ennen me oltiin niinku juteltu Snapissa, ja muistaakseni tyyliin Instagramissakin, niin me juteltiin siellä. Ja sitten me sovittiin, että me mennään reenaamaan, ja sitten niinku se siitä lähti. Alettiin niinku tapailemaan silleen säännöllisesti, että käytiin kahvilla ja you know. Mut joo, salilla tavattiin eka kerran. Kysymys taas tähän valmentamiseen. Ihmisiä kiinnostaa tää. Oletko vaihtanut valmentajaa? Kyllä olen. Tällä hetkellä olen Minna Pajulahdella ja Jani Ihalaisella valmennuksessa Team Elite Akademissa. Apua. Täällä oli hius. Mä en tiedä näyttääks. Mun akku loppui puolessa välissä, joten laitoin sen laturiin tän kameran. Ja nyt vastaan. Nyt jatkan kysymyksiin vastailua taas. Tämmönen, että mitkä posekengät sulla on? Tai mitkä oot kokenut parhaiksi. Mulla on Dianella Heels nettisivustolta ostetut semmoset Fabulicious-merkin korkkarit. Siellä on monia malleja, mutta se kannattaa katsoa silleen, että mikä omaan jalkaan sopii parhaiten. Et siellä on vähän semmoista leveämpää, että jos oma niinku vaikka silleen jalka on leveämpi, niin siellä on semmoista mallia ja sitten on semmoista niinku sirompaa mallia. Niin kannattaa katsoa sen mukaan, että minkälainen oma jalka on, että mitkä tilaa. Mutta siis joo, sieltä sivustolta. Mä voin kirjoittaa se vielä johonkin tähän ylös. Miten valmentajan vaihdos on sujunut? Todella hyvin. Mä oon todella iloinen siitä päätöksestä, että mä vaihdoin valmentajaa. Ei ole ollut oikeastaan mitään ongelmia tai mitään negatiivista. Siis kaikki on sujunut tosi hyvin. Treenit on lähtenyt tosi hyvin käyntiin. Mulla on superhyvä fiilis. Aika tiivis vastaus, mutta näin se on. Sitten tällainen. En itse ole millään tavalla asiaa vastaan, mutta haluaisin kuulla sun ajatuksia valmentajista, jotka käyttävät roinaa. Mulla ei ole mitään mielipidettä asiaan. Kaikki saa tehdä mitä haluaa. Ja meillä on tässä lajissa kaksi liittoa. Sä kisat joko IFBB:ssä tai siellä NPC-puolella. NPC:ssä ei ole doping-testejä, IFBB:ssä on. Ja mun mielestä kaikki saa kisata kummassa liitossa tahansa. Ja mulle ei ole sillä väliä, että kisatko sä siinä liitossa, missä ei testata, vai siinä liitossa, missä testataan, koska se ei vaikuta mun elämään millään tavalla. Mä haluan itse olla puhdas urheilija, ja mä olen puhtaan urheilun tavallaan kannalla aina, enkä suosittelisi ketään käyttämään roinaa. Toisilla on erilaisia tavoitteita, ja se tavoite voi vaatia sitä, että sä käytät roinaa, ja silloin se on mulle ihan fine. Se riippuu ihan tavoitteesta ja ihmisestä. Mä en ole henkilökohtaisesti sellainen ihminen, että haluaisin käyttää missään vaiheessa omaa elämää, mutta mulla se on ihan fine, jos joku muu käyttää, mua ei se haittaa. Ainoa ehkä, mikä mua ärsyttää ja harmittaa, ja mikä on mun mielestä tosi epäeettistä ja moraalitonta, on se, että jos sä käytät, sä tulet kisaamaan IFBB:seen. Sä olet liitossa, missä ei saa käyttää, mutta sä silti käytät tietoisesti ja teet sen tahallaan, niin sitä mä en hyväksy, että tehdään niin, mutta muuten mulla ei ole mitään väliä. Koska mun mielestä, jos sä kisat IFBB:ssä, niin silloin sun pitää sitoutua siihen, että sä et käytä mitään. Ja kun on oma liittonsa niille, jotka haluaa käyttää, niin miksi sä et menis kisaamaan sinne? Kysymys iltalukiosta. Mielenkiintoista. Eli onko iltalukio sun mielestä hyvä päätös palautumisen ja jaksamisen kannalta? Onko iltalukiossa enemmän opiskelua kuin päivälukiossa, vaikka siellä tarvitaan vähemmän kursseja? Mulle iltalukio on henkilökohtaisesti ollut parempi vaihtoehto, koska mä en ole yhtään aamuihminen. Siis mun luontainen unirytmi on semmonen, että mä menen nukkumaan joskus 12 aikaan. Ja vaikka mä yrittäisin kääntää mun unirytmiä, niin mun uni on paljon huonompaa, jos mä menen nukkumaan joskus 10:00. Ja mä oon monta kertaa kokeillut tätä. Ja se, että jos mä olisin päivälukiossa, niin se vaatisi sen, että mä herään tosi aikaisin. Se luultavasti huonontaisi mun terveyttä tosi paljon, niin muutenkin jaksamista. Mulla oli viime syksynä semmonen vaihe, kun mä heräsin joka aamu 6:00. Mä sain burnoutin. Osittain sen takia, että mä en nukkunut tarpeeksi, mä en nukkunut yhtään mun oman
niin kuin sisäisen kellon mukaan. Mä en sen takia koe sitä hyväksi, että mä olisin päivälukiossa, ja sen takia mä koen niin kuin iltalukion paremmaksi vaihtoehdoksi minulle, koska mä saan itse tavallaan päättää, että milloin mä menen kouluun. Saan hoitaa mun kaikki treenit ja kaikki niin aamupäivästä ensin pois ja sitten mennä rauhassa kouluun. Saan niin kuin elää semmoista arkea, mitä mä haluan, semmoisella rytmillä, kun minä haluan. Ja tehdä sen verran kouluhommia, kun minä haluan ja jaksan sillä hetkellä. Ja keskittyä siihen niin kuin mun kilpaurheiluun ja niin kuin urheilun muutenkin paljon paremmin kuin mä oon iltalukiossa. Ja iltalukiossa ei ole yhtä paljon opiskeltavaa, mutta ehkä itsenäisesti joutuu tekemään vähän enemmän mitä normilukiossa, koska niin kuin se aihe, mitä käydään, se käydään sillä tunnilla paljon nopeammin. Mitä niin kuin normilukiossa, niin joutuu ehkä itse enemmän niin kuin tekemään kotona työtä sen opiskelun eteen. Mutta se ei haittaa mua ollenkaan. Ja täällä oli tämmöinen kysymys, että jos esimerkiksi haluaisi kirjoittaa iltalukiossa psykologian, niin miten se käytännössä toimii, kun iltalukiossa ei tarjota psykan kursseja kuin ehkä yksi ja kaksi. Siellä tarjotaan kaikki psykan kurssit, eli toi ei ole totta. Sä voit ihan samalla tavalla kirjoittaa minkä tahansa aineen sä haluat, koska siellä kyllä tarjotaan kaikki kurssit, mitä tarvitaan siihen, että sä voit kirjoittaa sen. Sitten tuli urheiluun liittyen kysymys, että mitkä on sun tavoitteet urheilussa? Tässä lajissa niin ehdottomasti haluaisin pärjätä kansainvälisesti, eli vaikka MM-kisoissa pärjätä hyvin tai EM-kisoissa niin kuin hyvin, niin kuin yleisessä sarjassakin, niin se on ehkä se mun niin kuin suurin tavoite. Ja sitten niin kuin oikeasti rakentaa se fysiikka tosi hienolle levelille. Tämmönen. Mitä koet, että syömishäiriössä sairastaneena harrastaisi fitnessä? Tästä on ihmisillä aika semmoinen kahtiajako, että mitä mieltä on. Rehellisesti, jos mulle tulisi valmennukseen joku, joka on sairastunut syömishäiriöön, niin en valmentaisi kisalavoille välttämättä, koska siinä on kumminkin aika paljon sitten riskejä ja niihin pitäisi perehtyä tosi hyvin ja sen ihmisen pitää olla todella niin kuin henkisesti hyvässä tilassa, että hän voi mennä kisaamaan, jos on sairastanut ton. Mutta mun mielestä riippuu aika paljon ihmisestä ja siinä kumminkin aina on niitä riskejä, että tulee ne ajatukset takaisin, niin lähtökohtaisesti mä en esimerkiksi valmentaisi tämmöstä välttämättä lavoille, koska mulla ei ole semmoista osaamista siihen ja mä en haluaisi olla vastuussa siitä. Mä en niin kuin halua sanoa kenenkään muun puolesta, kellä vaikka olisi tämmönen tilanne. Et kyllä varmasti siis voi mennä, mutta siinä pitää vaan olla sit tosi niin kuin hyvässä mielentilassa ja pitää olla varma, että ei ole enää niitä semmoisia ajatuksia tai niin kun ainakaan mitään käytösmalleja. Ja kumminkin tässäkin lajissa on aina se syömishäiriön riski. Tässä on monia asioita, mitkä voidaan mieltää vaikka niin kuin syömishäiriöksi. Ja se on nyt vaan ihan fakta. Mutta niin kuin se on tärkeää, että mikä se ajatus siellä taustalla on. Ahdistaako sua se, että sä vaikka joudut punnitsemaan ruoan? Ahdistaako sua se, että kisojen jälkeen tulee lisää rasvaa? Koska jos se ahdistaa tosi paljon, niin mun mielestä se on hälyttävä merkki. Se pitää niin kuin ehdottomasti tavallaan niin kuin katsoa, että se mieli on siinä sitten mukana ja kunnossa ja niin kuin muutenkin omat ajatusmallit on niin kuin kunnossa. No niin, nyt olisi vikan kysymyksen aika. Täällä oli tällainen. Parhaat vinkit, jos haluaa aloittaa saliharrastuksen, mistä koostuu esimerkiksi hyvä käsitreeni ja jalkatreeni? Tuohon on ehkä vaikea sanoa niin kuin mitään tiettyä, että mistä koostuu hyvä treeni, mikä on sun tavoite, sekin niin kuin liittyy siihen, että minkälaisia liikkeitä laitetaan ja minkälaisia treeniä laitetaan, että tuohon on ehkä vaikea antaa, mutta semmoisia vinkkejä. Mä sanoisin, että kannattaa ehdottomasti hankkia valmentaja, koska hän voi silloin seurata siitä vierestä sitä sun matkaa, sä vältyt myöskin sitten semmoisilta mahdollisilta vääriltä jutuilta, että vaikka siltä, että syö liian vähän tai treenaa liian paljon tai tämmöisiltä, niin sä vältyt niiltä, kun sulla on valmentaja. Ehdottomasti ykkösvinkki on se, että hanki valmentaja tai ainakin harkitse sitä, että hankkisit, koska hän silloin voi auttaa sua niin paljon, että sä pääset siinä sun saliharrastuksesta heti niin kuin kiinni siihen, oikeat tekniikat, kunnolla ruokaa, hyvät treenit. Se valmentaja on semmoinen, että niin kuin se kannattaa ehdottomasti hankkia, jos vaan on niin kuin varaa. Sitten semmonen, jos ei ole valmentajaa, netistä voi löytyä jotain tämmöisiä treeniohjelmapohjia, mitä voi käyttää tai hyödyntää omissa treeneissä. Sieltä voi löytyä ihan hyviä vinkkejä semmosia, mutta tietysti se ei ole sama asia kuin, että valmentaja tekisi sulle treeniohjelman tai katsoisi ne tekniikat sun kanssa. Sitten mitä syömiseen tulee, niin ei stressiä. Älkää stressatko liikaa. Lautasmalli on ihan älyttömän hyvä semmonen nyrkkisääntö, miten kannattaa syödä. Eli koostat sun ateriat sen lautasmallin mukaan. Jos kuvitellaan, että sä oot vaikka koulussa, kouluruokailu, niin puolet lautasesta kasviksia, 1/4 jotain hiilarilähdettä, on siellä sitten pastaa, perunaa, leipää, riisiä, ihan mitä tahansa, niin 1/4 sitä, ja sitten 1/4 proteiinilähdettä, vaikka kanaa, kalaa, raejuustoa, jotain vegeproteiinilähdettä tai mitä tahansa, niin syöt sen mukaan noin 5 kertaa päivässä. Niin se on semmoinen aika hyvä niin kuin nyrkkisääntö, että yleensä tulee syötyä tarpeeksi. Ja ei stressaa siitä ruokavaliosta liikaa, eikä todellakaan tarvitse punnita ruokia tai mennä joku tietyn ruokavalion mukaan, vaan yleensä se lautasmalli onkin tosi hyvä nyrkkisääntö siihen, miten kannattaisi niinku syödä. Ja kantsii kans kuunnella niitä omia nälkäsignaaleja. Että jos sulle jää nälkä aterian jälkeen, niin herranen aika ota sitten lisää sitä ruokaa. Että niinku
uskalla kuunnella sun omaa kehoa siinä. Ei mitä sun keho sanoo. Sanooko se, että tänään ei treeniä, koska sun keho on tosi väsynyt ja sä et välttämättä saisi edes hyvää treeniä tehtyä, niin silloin sä jäät lepäämään kotiin. Kuuntele sitä sun omaa kehoa ja mitä se sanoo, ja myös sun omaa mieltä. Jos joku ei tunnu hyvältä, mä tarkoitan sillä tavalla, että jos joku rupeaa ahdistaa tai ei tunnu omalta jutulta, niin sä voit aina vaihtaa sen. Ja sekin, että jos vaikka saliharrastus ei olisi sulle oikea juttu tai se ei tuntuisi sun jutulta, niin ei niin kuin missään nimessä kaikkien tarvitse käydä salilla, vaan sen takia, että niin moni ihminen käy siellä. Että niin kuin kansi löytää se oma semmonen liikuntamuoto, mistä tykkää. Ja niin kuin ei stressata liikaa niistä syömisistä, koska mä oon esim. Tehnyt sen virheen niin kuin alussa, että mä oon ihan liian tarkka ollut ja stressannut ihan liikaa kaikista niin kuin turhista asioista. Niin se, että niin kuin kokonaisuus ratkaisee siinä ruuassakin, että sä voit ihan hyvin syödä herkkoja ja mahduttaa niitä sun ruokavalioon. Että kansi se pitää mielessä, että se rentous siinä ja semmonen niin kuin maalaisjärki pelissä, ei tehdä niin kuin asioista liian monimutkaisia itselleen. Että ne olisi ehkä mun niinku semmoiset vinkit. Ja sit vielä se, että älä vertaa itseäsi muihin. Tää kuulostaa niin. Tää mun kamera taas päätti nyt niinku pätkästä tosta. Mut niin, se mun pointti oli, että älä vertaa itseäsi muihin. Keskity siihen omaan juttuun, sun omaan matkaan. Ja niinku siihen, että sä pääst eteenpäin ja oot joka päivä parempi versio itsestäsi. Niin ehdottomasti se. Mä tiedän, että se kuulostaa tosi kliseiseltä, mutta kun se asia on silleen. Kiitos kaikille tosi ihanista kysymyksistä. Ja multa voi aina kysyä asioita vaikka mun Instagramista DMissä. Jos sun kysymys ei nyt ehtinyt tähän videolle mukaan, niin laita vaikka IGDMs viestiin, niin mä koitan vastata siihen mahdollisimman nopeasti. Kiitos, jos katsoit tämän videon. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Hei hei!